Joo, eli katsotaan sitten vielä taiton tekeminen. Eli on useissa tapauksissa hyödyllistä saada se kartta täältä Q-kissistä tai sieltä Q-fieldistä ulos, joko PDF:nä tai kuvana, jotta se voidaan esimerkiksi lähettää sähköpostitse tai vaikka tulostaa ihan paperille. Ja näitä taitoja voidaan tosiaan tehdä täällä Q-kissin puolella, mutta se mahdollisuus on myös sitten siellä Q-fieldissä, eli siellä oli se print to PDF. Mm. Se ei siellä Q-fieldissä onnistu itsenäisesti, eli täällä Q-kissin puolella täytyy tehdä sitten ne taitoasetukset valmiiksi sitä sitten Q-fieldiä varten. Myös sellaisia tilanteita, missä vapautunut palstaa tarjotaan uudelle viljelijälle, niin sille uudelle viljelijälle on hyvä toimittaa kartta, jonka avulla hän sitten suunnistaa sinne tarjotulle vapaalle palstalle. Ja nyt me voitaisiin tehdä sitten taitto sitä uutta viljelijää ajatellen. Ja se taitto tulee aina sitten sen mukaan, että mitä tasoja täällä meillä kulloinkin on aktiivisena tai näkyvissä. Eli jos me tarjotaan nyt uudelle viljelijälle palstaa, niin me voitaisiin piilottaa täältä nyt esimerkiksi kaikki huomautukset ja irtisanotut ja muut epäoleelliset asiat näkyvistä. Ja jätetään sinne sitten vain tuo vapaa nyt näky. Ja sitä taittoa lähdetään nyt sitten tekemään täältä kautta. Eli avataan tämä projektivalikko ja tehdään joko uusi taitto tai sitten mennään tänne taittojen hallintaan. Täällä näkyy nyt kaikki ne taittoasetukset, joita olen jo tälle projektille tehnyt, useampia testejä. Nyt me voidaan sitten tästä luoda uusi taitto. Ja koska mulla on tuolla nyt jo useampi uusille viljelijöille tehty testitaitto, niin annetaan tälle nimeksi sitten uudet viljelijät 3. Ja sitten painetaan OK. Noin, se avaa nyt meille tämän taittoikkunan, eli se aukeaa tuohon Q-kissin päälle. Ja nyt jostain syystä tuo meidän pohja on tuolla hyvin kaukana, niin zoomataan lähemmäs. Noin. Eli täällä meillä työkaluja täällä vasemmassa reunassa, joita me nyt tässä hyödynnetään tätä taittoa tehdessä. Eli ihan ensimmäiseksi me tarvitaan tietysti se kartta, eli se tulee tästä lisäkartta. Sitten otetaan tuolta hiiren vasemmalla, painetaan tuonne nurkkaan, mistä lähdetään, ja pidetään se nappi alhaalla ja raahataan tätä laatikkoa tähän, ja katsotaan, että se suunnilleen nyt olisi siinä hyvällä kohtaa. No ja päästetään irti, se lähtee piirtämään sitä karttaa. No niin, siinä on nyt sitten näkyvissä ainoastaan ne tasot, joita me ollaan nyt sitten siellä Q-kissin puolella asetettu näkyväksi. Okei, no me tarvitaan tähän sitten lisäksi mittakaavajana, eli täältä valitaan se aktiiviseksi ja jälleen hiiren vasemmalla raahataan se tuohon, pistetään irti näin. Mittakaavajanan näitä elementtejä ja muita saa tässä siirreltyä tarvittaessa, mutta sitten myös niiden tyyliä voidaan täältä muuttaa, eli kun nyt täällä on tämä mittakaavajana elementti aktiivisena, niin täältä voidaan esimerkiksi tämä yksinkertainen laatikko vaihtaa sellaiseksi janaksi, jossa on jakoviivat ylempää. Noin. Sitten on hyvä muistaa laittaa pohjoisnuoli täältä. Jälleen piirretään se siihen hiiren vasemmalla raahaamalla näin. Ja mikäli se näyttää siltä, että se on liian iso tai väärässä kohtaa, niin sitä voidaan sitten sen koko muuttaa ja sen sijainti muuttaa myös. Okei.
No näiden lisäksi on sitten toki hyvä myös laittaa tänne otsikko, että kuka tahansa karttaa katsova tietää, mistä tässä on kysymys. Eli täältä lisää otsikko. Laitetaan se nyt esimerkiksi tähän. Ja tänne saadaan lisättyä tekstiä. Eli tässä nyt on kysymyksessä Kaukaniemen palsta-alue. Ja sitten on usein myös hyödyllistä laittaa osoite. Niin lisätään se myös. Noin. No nythän se ei näy sieltä ollenkaan, niin lisätään täältä sitten valikosta sille tausta. Noin, ja sitten vaikka vielä kehys. Ja siinä on sellaisia makuasioita ja muuta, että se näkee tuosta, että miltä se näyttää. Oleellista nyt on, että se on selvä. Laitetaan fonttia vielä tästä vähän isommaksi. Noin. Noin. Ja no sitten me tarvitaan vielä tähän selite, eli selite kertoo aina sen, että mitä nämä kaikki erilaiset asiat tässä kartalla nyt sitten ovat. Eli jälleen kerran täältä painetaan lisää selite ja raahataan se hiiren vasemmalle tähän. Noin se lähtee sitä piirtämään. Ja nyt meillä on täällä sitten näkyvissä kaikki ne tasot, mitä siellä Qgisissä on, vaikka niistä kaikki ei ole tässä näkyvillä, niin meidän täytyy selite vähän tässä muokata. Eli no lisätään siihen ihan ensimmäiseksi otsikko. Sehän on vain selite. Ja sitten selitteen merkinnät, niin lisätään tässä tämä täppä pois päältä. Nyt me päästään sitten muokkaamaan, ottamaan pois ja näin edespäin. Polku jäi tuolla, niin otetaan se pois. Eli tästä sitten aktivoidaan tasoja miinus. Noin se poistui sieltä. Sitten täältä palstojen vuokraustilanteesta, niin otetaan pois tuo irtisanottu ja huomautus. Kunnostuskohteitakaan ei ole, ja toki niitä nyt ei välttämättä uudelle viljelijälle nyt tarvitse erityisesti välittää, niin otetaan se pois. Ja virastokarttaa meillä ei myöskään ole. Näin. Ja nyt tuo kiinteistöt, alueen julkinen GS-view näyttää tuossa vähän hassulta. Sen olisi voinut nimetä uudelleen siellä QGISin puolella, mutta me voidaan tehdä se nyt myös tässä. Eli klikataan se tästä listalta ja vaihdetaan sille selkeämpi nimi. Kiinteistörajat. Noin. Okei. No siinä nyt on meillä selite, jossa näkyy ne oleelliset asiat. Ja lisätään sille sitten vielä täältä kehys. Kehys sille laatikolle. Noin. Värejä saa täältä myös tarvittaessa muuteltua ja muuta. Mutta mun nähdäkseni se nyt on ihan selkeä ja hyvä. Näin. Ja siellä taas vähän sijaintia katsoa. No niin. Ja näiden oleellisten asioiden lisäksi me tarvitaan sitten vielä tänne näkyväksi tieto siitä, että mistä pohjakartta on otettu. Eli koska on kysymys avoimista aineistoista, eli sellaisista, joita kuka tahansa saa käyttää ilmaiseksi, niin on tosi tärkeää muistaa mainita, että kenen ne ovat, eli mistä ne on saatu. Niin lisätään täältä vielä otsikkolaatikko. Näin. Ja kirjoitetaan sinne, että taustakartat. Kiinteis. Ja ne on Tampereen kaupungin palvelusta. Noin. No niin. Meillä alkaa olemaan tässä nyt saitto valmis ja näitä elementtejä tosiaan voi sitten muokata vielä halutessaan.
Eli esimerkiksi jos täällä nyt otsikko näyttää vähän hassulta, se ei näy kunnolla, niin tästä voidaan säätää sitä, että mihin se sijoittuu tuolla laatikolla. No niin, olisiko se nyt parempi? Joo. Ja muutoin niin se näyttää nyt siltä, että se on melkoisen selkeä. Niin sitten me täältä tallennetaan tämän taiton asetuksen. Me voidaan tästä nyt tuoda se PDF:ksi suoraan tarvittaessa, eli ihan täältä vie PDF:ksi tai vie kuvaksi. Mutta me ei tehdä nyt niin, koska tämä on nyt ensisijaisesti sitten sitä Who-fieldiä varten. Hyvä, nyt me voidaan sulkea tämä taittoikkuna. Noin. Noin.